Ei tiedä. Jonnekin käppäilemään. No mä tuossa sen verran katsoin, että tuolla on joku silta, että jos siinä on joku pubi, niin käydään vetämässä ihan yhdet vaan niin kuin... Se hieno tamperelainen lumesilta on tossa. Eikö se siinä? Niin, joo, tossa on semmonen jalkapaperia. Ei tiedä yhtään mihinkään, kun ei ole ikinä ollut, niin ei tiedä. Niin. Mutta semmonen maks tunti kerkiää sitten suihkuun, tai jos joutuu jonkun semmoisen kanssa, joka ei tykkää tästä matkapaidasta siinä ruokailuun. Niin ennen ruokaa. Niin. Mun täytyy testata tää uusi tutkimusväline. No totta helvettä. Tunnistaako sitä mitään? Joo, kyllä tuo kuvatekniikka on kehittynyt ja sitten on just toskin kiertää.